Hei rakkaat laatuelokuvan ystävät ja tervetuloa Totuuselokuvasta vlogin pariin ja tervetuloa jatkamaan kanssani Aleksi Mäkelä kevättä. Tänään käsitellään Lomalla tuo vuonna 2000 ilmestynyt leffa, jota mä en itse asiassa ole ikinä aikaisemmin nähnyt. Ja ennakkoon mulle oli sanottu tai vähän varoiteltu, että Lomalla on kuulemma paska elokuva. Ja mun täytyy sanoa, että ei, mun mielestä Lomalla ei ollut paskaleffa. Mä siis katsoin sen tosiaan nyt ensimmäistä kertaa tätä videoa varten, ja mun mielestä tää elokuva on enemmänkin semmonen nyrkillinen menetettyjä mahdollisuuksia. Missed opportunities. Siis sillä tavalla, että tässä elokuvassa on koko ajan semmonen tietty vire, että mä odotan vaan, että milloin tää pistää sen seuraavan vaihteen päälle ja milloin tää leffa niin kun lähtee kunnolla rullaamaan eteenpäin. Tai ei se, että tää lähtee kunnolla rullaamaan eteenpäin, vaan milloin tää ottaa niin kun enemmän kierroksia ja tekee tästä niin kun leffasta suuremman. Mutta se itse asiassa ei tapahdu missään vaiheessa tätä leffaa, joten tää jää vähän semmoiseksi. Tosiaan potentiaalia olisi niin kun suurempaan ja parempaan. Ja se olisi ehkä niin kuin pienillä muutoksilla voinut tapahtua. Leffahan tosiaan alkaa vuodesta 1988, kun kolme miestä ryöstää Helsingissä tämmöisen jalokuviliikkeen ja pakenevat. Ja sitten yksi näistä ryöstäjistä, Jussi, jota näyttelee Juha Veijanen, niin hän sitten päättää naisystävänsä Siirin kanssa kuseettaa näitä tyyppejä ja onnistuvatkin tässä ja he pakenevat sitten kahdestaan Saaliin kanssa. No, valitettavasti sitten Siiri kuitenkin päättää kusettaa Jussia ja lähtee katoaa Saaliin kanssa ja Jussi jää sitten miettimään, että mitäköhän vittua tässä nyt tekee. Hän on keskellä niin kuin pakomatkaa ja auto on viety ja Saalis on viety ja näin. Tämä on mun mielestä niin kuin tämä alkukohtaus tai tämä esittely niin on tosi hyvä. Se niin kuin antaa odottaa tosi paljon tältä elokuvalta. Tämä on riittävän sähäkkä aloitus ja nimenomaan se, että okei, tämän tyyppinen leffa on tulossa. Eli ojasta allikkoon tyyppistä settiä. No sitten hypätään vuoteen 2000, 12 vuotta myöhemmin, niin Jussista on tullut hammaslääkäri. Hänellä on perhe. Hänen vaimoa itse asiassa näyttelee Outi Mäenpää, joka voitti tästä roolistaan parhaan naispääosan vai sivuosan Jussin kuitenkin. Ja itse asiassa Outi Mäenpää on niin sanotusti most valuable player kyllä tässä leffassa. Eli ihan ansaitusti kyllä voitti tämän. Mutta joo, perheeseen kuuluu siis vaimo ja kaksi lasta. Ja he sitten lähtevät viikoksi lomalle Mallorcalle ja tästä tämä elokuva kertoo. Pitäisi rentoutua, mutta loppujen lopuksi sitten niin kuin paljastuukin, että tämä on ihan vitu helvettiä olla perheen kanssa täällä. Ja itse asiassa tämä on niin kuin tämän leffan parasta antia oikeastaan, on se, miten tässä niin kuin Jussi ja hänen vaimonsa, eli Juha Veijanen ja sitten Outi Mäenpää vittuilee toisille ja tavallaan niin kuin se heidän riitely ja kaikki tämmöinen näin. Siis se on aivan vitun loistavaa. Ja Outi Mäenpää on siis Herran Jumala, kun se on just semmonen, ei saa tehdä sitä, ei saa tehdä tätä, okei, ne lapsetkin on kyllä ihan tosi vittumaisia. Kaksi Teroa itse asiassa, iso Tero ja pikku Tero. Se kyllä välittyy tosi hyvin kotikatsomoon, tai ainakin meikäläiseen niin kuin ruudun välitykseltä se, että se ahdistus, niin kuin, mitä itse asiassa paitsi Jussi, niin myös hänen vaimonsa sitten tässä kokee. No, kuinkas ollakaan, Jussi sitten törmää täällä Mallorcalla tähän ex-heilaansa, eli tähän Siiriin, joka on tosiaan pöllinyt ne timantit silloin joskus 12 vuotta aikaisemmin. Ja aluksi alkaa tietenkin vähän kovistelemaan, että okei, vittu, missä ne timantit on, no sitten paljastuu, että ei niitä enää ole. Jussi kuitenkin haluaisi vähän niin kuin ne rahat, mutta sitten se alkaa pikkuhiljaa kääntymään siihen, että vanhat tunteet nousevat taas pintaan ja Jussi alkaa sitten haikailemaan. No itse asiassa kyllä vähän pussailee ja paneekin siinä ja näin. Ja tämä osuus oli mun mielestä vähän
epäkiinnostavaa. Ja tässähän oli nimenomaan pointtina se, että loppujen lopuksi Jussi ja Siiri tekee sitten siellä Mallorcalla itse asiassa uuden keikan. Mikä oli just kun se lähti, se suunnittelu, mikä oli hauskasti tehty splitscreenillä. Toisella puolella näytetään puhuvaa Siiriä tai Juhaa tai jotain, ja toisella puolella näytetään niin kun se, mitä Siiri puhuu, niin se on kuvitettu, mikä oli hauska, koska sitten itse asiassa, kun tapahtuu se itse ryöstö, niin kaikkea ei tarvitse näyttää niin kun alusta lähtien, vaan se voidaan niin kun mennä tosi nopeasti. Tosi hyvä ratkaisu muuten oikeasti ohjauksellisesti. Tosi, tosi jees. Ja tämä olikin niin kun se, että tätä tavallaan odotettiin tässä leffassa. Okei, nyt tämä tapahtuu. Niin, sitten tässä on tietenkin sivujuonena sitten se, että tämä Jussin vaimo kohtaa tämmöisen kokin siellä Mallorcalla, ja koska Jussi on vähän poissa oleva, kun se käy siellä Siirin kanssa keskustelua ja vähän höyläämässä sitä, niin hänelle sitten syntyy tämmöinen pieni romanssi sitten tähän kokkiin, jota näyttelee Samuli Edelman. Asia, mistä mä en hirveästi pitänyt, oli se, että tästä revittiin draamaa. Siis se, että tästä vedettiin semmoista draamaa, minkä pitäisi ilmeisesti tuntua jossain katsojassa. Tää ei koskettanut mua millään tavalla. Ja tää tuntui mun mielestä enemmänkin pakolliselta pahalta. Että tästä asiasta, josta olisi käännetty enemmän huumorin puolelle, niin tämä olisi voinut toimia tosi hyvin. Ja nimenomaan, että tästä olisi saatu revittyä enemmän Juha Veijasen ja Outi Mäenpään välistä nahistelua. Silloin tämä olisi ollut tosi jees, mutta sitten kun se meni siihen mököttämiseen ja tämmöiseen niin kuin tuijotetaan kattoa ja pohditaan elämää, niin tämä ei oikein toiminut. No tietenkin sitten siinä vaiheessa, kun tämä Jussi tekee tämän Siirin kanssa sen keikan ja no... Itse asiassa siinä kohtauksessa, kun ne alkaa suunnittelemaan sitä keikkaa, niin mä olin, että no niin, okei, Siiri kusettaa. Tämä on, niin kuin, tämä on ihan vitun selkeä juttu, että tämä tulee kusettamaan tätä Jussia uudestaan. Ja niin tapahtuu. Se oli ihan hauska kohtaus, tai miten tämä leffa etenee siihen asti, kun Jussi juoksee rannalle ja näkee, kun Siiri menee siellä moottoriveneellä ja on pöllinyt ne timantit tai korut, niin... Oli vain sille, että aha, no niin, tämä nyt oli nähtävissä. Joskin siis itse asiassa asia, mitä mä en kyllä odottanut, oli se, että Jussi oli kaukonäköinen, hän ei luottanut Siiriin ja kusetti itse asiassa Siiriä, ja Siirillä ei ollut oikeasti niitä koruja, mikä oli hyvä ratkaisu, koska mä jotenkin näin, että on vaan niin kuin tämän Jussin elämän ojasta allikkoon menemistä, mihinkä olisi sopinut tosi hyvin se, että se ei saa niitä koruja sitten loppujen lopuksi. Niin kuin mä sanoin Esa ja Vesa videolla, niin siinä se loppu oli epäpalkitseva, siis semmoinen pakotettu onnellinen loppu, että tämä päähenkilön vaimo, joka on lähdössä jo lentokoneella, salarakkaansa tai rakastajansa kanssa, niin päättääkin sit siinä hetkessä, että ei, kyllä mä sittenkin haluan tämän niin kuin elokuvan sankarin tai tämän protagonistin ja palaan takaisin mieheni luokse. Niin se mun mielestä ei ollut hirveän hyvä lopetus, ja yksi syy oli se, että se nainen tai vaimo, jolla on se rakastaja, niin hän ei ole ansainnut sitä. Ja itse asiassa, että tämä päähenkilö ansaitsisi jotain parempaa ja jotain enemmän. Eli se on huono palkkio tässä elokuvassa. Ja tämä leffa tekee prikulleen saman. Outi Mäenpään hahmo on ollut täysmulkku, vittu tyyliin koko elokuvan ajan, ja lopussa sitten niin kuin tämä Jussi sitten on vaan sille, että no, minä haluan silti, minä rakastan sinua, minä haluan elää sinun kanssa koko loppuelämä. Ja tässä oli vähän samanlainen just silleen niin kuin vaimo jo lähtenyt menee, niin, tai on niin kuin valmis niin kuin tyyli vittu eroon, niin sitten millä tämä asia korjataan, tai näiden avioliitto, niin vittu materiaalla. Ostetaan vene ja on sille, että hei, pitäisikö meidän lähteä vähän purjehtimaan, että niin kuin meidän tämä elämä muuttuu paremmaksi. Ei, mun mielestä tämän leffa olisi pitänyt niin kuin päättyä siihen, että tämä Jussi tajuaa niin kuin se, että fuck that, niin kuin, että antaa ton vittu mennä, ja hän ansaitsee parempaa. Niin kuin että naiset on aiheuttanut sille pelkkää harmia.
tämä ei ollut oikea onnellinen loppu, vaikka tämä siltä näyttää. Ja sitten tässä oli vielä tämä nimenomaan Samuli Edelmanin hahmo. Sille rakennettiin jotenkin tosi iso osa, tai sille annettiin tosi paljon ruutuaikaa verrattuna siihen, mikä niin kuin tämän hahmon loppujen lopuksi merkitys oli. Koska sen hahmon merkitys loppui oikeastaan siihen, kun hän suutelee Outi Mäenpään hahmon kanssa siellä rannalla, minkä tämä Juha Veijasen hahmo näkee. Niin sitä rakennettiin ehkä vähän liikaa. Se ei ehkä olisi tarvinnut niin kuin noin paljon. Joskin mä tykkäsin kyllä siitä hahmosta, ei siinä mitään, mutta näin niin kuin jälkeenpäin ajatellen, niin tässä ehkä oli myös vähän turhia kohtauksia niin kuin joutukäynti. Mutta joo, huumori, sillä tämä olisi niin kuin toiminut paremmin ja nimenomaan vähän silleen niin kuin annettu sitä kaasua enemmän ja menty, ei crazy komedian puolelle, ei missään nimessä, mutta vähän silleen niin kuin, että nyt homma lähtee lapasesta, niin olisi ollut kyllä perkeleen hauska. Niin, itse asiassa, mutta se muuten täytyy vielä sanoa, että kun katsotaan sitä, että Aleksi Mäkelän edellinen elokuva ennen Lomalla on ollut Häjyt, ja siis mun mielestä Häjyt on Aleksi Mäkelän niin kuin tyyli paras elokuva Romanovin kivien ohella, niin siis kyllä nyt jotenkin tämä tuntui harhalaukaukselta vähän verrattuna Häjyihin, mikä taas oli mun mielestä aikamoinen napakymppi. Mutta joo, nämä on tietenkin vaan mielipiteitä. Kertokaa te tuohon alapuolelle oma mielipiteenne tästä elokuvasta, niin jatketaan keskustelua siinä. Jos ette ole laittanut kanavaa tilaukseen, niin nyt on oikea hetki painaa tuosta alapuolelta sitä tilaa, näpykkää. Ja liittykää jäseneksi, jos siltä tuntuu. Kanavan jäsenet tosiaan saavat eksklusiivisia muun muassa elokuva-arvosteluja tai behind the scenes-matskua muun muassa Cinemadrome-reissulta, minkä oli tuossa viikko sitten. Niin sieltä tulee semmoista materiaalia, mitä ei kehtaa kyllä niin kuin ihan kaikille silmille laittaa näköiselle. Joo. Mutta kiitoksia kaikille katsojille. Palataan taas tässä lähiaikoina uuden videon parissa. Moi moi!